No niin, kukkakaupassa ollaan, eli kukkakauppa Ruusun aika. Perustettiin 16 vuotta sitten ja olen ollut tässä samalla paikalla koko ajan. Alun perin, kun tuo Ruusun aikahan oli nimi siitä televisiosarjasta, niin olen joutunut siitä pyytämään luvan kirjailija Raija Oraselta, joka suostui ja sanoi vallan mainiota. Sen jälkeen jouduin pyytämään luvan kustantajalta. Hänkin oli myöntyväinen, eli sain rekisteröityä itselleni nimen Kukkakauppa Ruusun aika. Ruusun aikahan on erikoistunut lähinnä sidontatyöhön ja floristiikkaan. Kukkakimpussa näkyy pionia, neilikkaa, ruusua, erilaisia vihreitä. Mitään rajoja ei ole. Kaikkea voi käyttää ja kaikkea pitää käyttää ja kaikkia hullutuksia pitää olla. Ruusun aika ei ole pelkästään kukkapuoti, vaan myös kaiken tavaran puoti. Rakastan kristallikruunuja ja niitä löytyy Ruusunajasta. Joskus niitä myydään ja joskus niitä ei raskin myydä, mutta aika aikansa kutakin. Ruusunajassa asiakkaita viihdyttää myös Sauli ja Helmi. He ovat 3- ja 2-vuotiaat undulaatit. He rakastavat asiakkaita ja asiakkaat rakastavat heitä. Välillä käy niin, että asiakas tulee tänne, että nyt minulla ei ollut mitään muuta asiaa, mutta oli pakko tulla katsomaan Helmiä ja Sauli. Ruusunajasta löydät myös ihanat soittorasiat. Haluaisin sanoa, että ne on kotimaisia, mutta ikävä kyllä en pysty niin sanomaan. Ne tulevat Englannista, koska kotimaista valmistajaa ei ole. Eli siinä olisi oiva sauma jollekin ruveta rakentamaan kotimaisia soittorasioita.